Suomi on pannut kädet taskuun. Ensin tehtiin puhelimia ja myytiin ne Amerikkaa. Patterit jäi taskuun. Suomesta on tapettu luovuus, mielikuvitus. Luotetaan liikaa markkinatalouteen. Hyi, kyllä näin käsityöläisenä inhottaa. Sais hallituskin käyttää vähän mielikuvitusta ja näprätä enääpi käsillään näitä asioita. Ainakin tukemalla käsityöläisiä ja taiteilijoita. Taiteilijat ei luo tätä yhteiskuntaa, vaan ne hahmottaa, sitä on vanha sanonta.